jokainen. Fight! Kukkaan tästä nopeaa. Ja sitten Fade heitti päähän. Ja sit Fade heittää persesään. Ai mitä vittu persettä? Mitä helvettiä toi Brimmikin ampuu aika hyvin. Tää bulldog on niin paskaa se. Kyllä saa tapaa päästä tästä eroon tästä bulldogista. Miten 148 damagee? Tein 216 damakea tohon ja se vittu kuolee. Hää? Se sai hiili. No joo, teet mitä vittua? Toi Fade on ihan vitu kuset. Vittuna tätä paskaa tää. Vittu.
johetaan. Saan vittu vähän aikaa tappaa täs. No nyt me saatiin. Ja nyt meillä on vittu shortit. Sipylly. Nyt me on taas olis 40 taas shortit. Ne on, kun jotkut on shortissa, jotkut ei ole shortissa. Tarvitsen vain yhden tapon. Aha. Saisin sheriffin. Match point. The move. Oh, ja bukkanen. Three kills. Hei. No vittu, kaikki hävii vaan kaikille. Voi vittu! Eikä periaatteessa, tosiaan varmaan kaikki huonoimmat aseet niin käytössä. Kaikki huonoimmat. Ei lumipallo, ei vittu persettä. Persettä sake. Sake nolla.